Inhon tunteella, niin kuin tietysti kaikilla muillakin tunteilla, on ikiaikainen tärkeä merkityksensä. Inhon tunne saa meidät olla työntämättä suuhumme homeisia tai muuten elimistölle vahingollisia juomia, ruokia. Ja se estää myös meitä työntämästä käsiämme paikkoihin, jossa on myrkyllisiä aineita. Ihmisten kohtaamisissa inhon tunne toimii ainakin niissä tilanteissa, kun on mahdollisesti kysymys intiimistä seksuaalisesta kanssakäymisestä. Ihminen, joka aiheuttaa meissä puistatusta vastenmielisyyttä, niin silloin se tunne saattaa toimia todella hyvänä semmoisena ikiaikaisena vaistonvaraisena indikaattorina siihen, että me ei muodosteta kovin läheistä kanssakäymistä ihmisen kanssa, josta saattaa syntyä ongelmia tai vahinkoa. Mutta jos inhon tunne on kroonistuneena ja kääntyneenä meihin omaan itseemme kohti, niin silloin puhutaan itseinhosta. Mä oon muun muassa kokenut sitä itseinhoa ja mä kerron lopussa, miten sitä on mahdollista työstää. Itseinho on äärimmäinen tunne ja se kulkee toisen yhtä voimakkaan tunteen kanssa usein kaksin, eli häpeän tunteen kanssa. Ja kuten oman minuuteen kohdistuvaa häpeää, niin myös inhoa saattaa olla hankala tunnistaa. Se on salakavala tunne ja se on ujuttautunut siihen minuuden ympärille. Itse inho on vähän kuin toinen identiteetti. Ja se on syntynyt usein siellä varhaisissa kiintymyssuhteissa. Ja varsinkin niissä tärkeissä eriytymisen murroksen paikoissa, jo kun esimerkiksi, tai ei mitään esimerkiksi, vaan nimenomaan niissä kahdessa eriytymisessä, mitä me lapsuuden ja nuoruuden aikana koetaan, eli se, kun se äidin ja lapsen välinen symbioottinen suhde alkaa eriytyä. Ja sitten toinen vaihe on se, kun meistä tulee murrosikäisiä. Jos niissä tärkeissä taitekohdissa ihminen saa paljon kritiikkiä, vähättelevää, jopa halveksivaa asennetta, niin se saattaa olla todella hyvä synnyin pesä itseinhon tunteelle. Myös kiusaaminen ja tietysti henkinen ja fyysinen pahoinpitely voi aiheuttaa itseinhoa. Ja miten sitten itseinho ilmenee? Se ilmenee tietysti semmosena jatkuvana, kriittisenä, vähättelevänä, jopa halveksivana puheena omaa itseensä kohtaan. Ja silloin on tietysti aika vaikea uskoa omiin kykyihinsä, omiin ajatuksiinsa, omiin ideoihinsa. Jopa perfektionismi saattaa olla itseinhon ilmentymä. Koskaan ei mikään ole tarpeeksi hyvä, jotta sitä voisi jakaa muiden kanssa. Aina pitää vielä vähän hioa. Ja tietysti
jos on kauhean voimakas itseinho, niin on vaikea uskoa omiin kykyihinsä ja tulla oman potentiaalinsa mittaiseksi. Sosiaalisissa tunteissa itseinho toimii sillä tavalla, että ihminen niin kuin kokee, että sen täytyy pitää hirveän tarkasti kiinni siitä itseinhosta. Muistaa se koko ajan mielessään, ettei muut pääse tästä nolosta ja häpeällisestä tunteesta huomauttamaan. Se on vähän sama kuin se on se vanha ikiaikainen esimerkki siitä, että kun lapsi hajottaa itse leekotornin, niin se ajattelee ehkäisevänsä sen tilanteen, että joku muu tulee ja hajottaa sen. Ja itseinhoinen ihminen etsii koko ajan sosiaalisessa tilanteessa merkkejä, todistuksia siitä, että muutkin kokevat tätä tunnetta mua kohtaan. Mun lisäksi haukottelu, kellon katsominen, kaikki sellaiset on merkkejä siitä, että toi inhoo mua, kun mulla on näin tyhmät, typerät jutut. Sitten häpeä ja inhon tunne toimii semmoisessa vääristyneessä vuoropuhelussa keskenänsä. Häpeä huomaa inhon ja sitten sanoo inholle, että hyi, sä inhoot sä ittees, yäk, toi on hirveen näköistä. Jolloin inho reagoi siihen häpeän tunteeseen inhoamalla vielä vähän lisää itteensä. Ihminen, jolla on itseinho, saattaa olla tosi negatiivinen ja hyvin etäinen. Itseinhoinen ihminen saattaa olla myös haluton lähtemään mihinkään, kokeilemaan mitään uutta, koska pelkää mokaavansa. Ja mitenkä siitä itseinhon tunteesta sitten on mahdollista päästä irti? Ensinnäkin kysymys voi olla pitkästä prosessista, joten kärsimättömyydellä ei tässä lajissa pärjää. Itseinho on niin semmoinen, itseinho tuntuu todelta. Se on kuin totuus, joten on hirveän tärkeää käyttää aikaa siihen, että tiedostaa, että se ei ole totta. Ja tiedostaa sitten sen myös sillä tunnetasolla, mikä on se usein kaikesta määräävin, ja sitten sillä kehollisella tasolla, että se ei ole totta. Itseinhohan voi jäykistää meitä, saada meille semmoisen maneerityyppisen tavan olla, kävellä, seistä. Vähän semmoisen kuin meidän keho olisi semmoisen jonkun tietyn roolin vanki. Tai sitten se voi tuntua semmoisena paineena tuossa rinnassa tai palana kurkussa. Tai aivosumuna. On tärkeää tunnistaa se, tärkeää olla tosi sitkeä, tärkeää olla valmis tekemään työtä. On hyvä katsoa sinne itseinhon tunteen taakse, että mistä siinä on kysymys, kenen äänellä mä puhun itselleni, kuka mulle on sanonut näin, mistä tää on lähtenyt ja liittyykö tähän jotain muita tunteita, pitääkö tätä surra tätä asiaa, ja silloin tullaankin jo semmoiseen tunteeseen kuin myötätunto, joka on hyvä itseinhon selättäjä. Ja sitten tärkeää on osoittaa semmoista fyysistäkin myötätuntoa itselleensä. Armoa, kuunnella omaa itteensä. Mä esimerkiksi tällä viikolla en aio käydä kuin kerran kuntosalilla, koska musta tuntuu, että mua ei huvita huhkia hirveästi. Sitä vastoin
Mä oon uinut ja kävellyt tällä viikolla paljon. Semmoista. Ei muuta kuin, jos itseinho vaivaa sua, niin sitkeetä, vääjäämätöntä työtä. Kyllä se itseinho on mahdollista selättää. On hyvä myös kiinnittää huomiota siihen, että itseinhon lievemmät muodot voi ilmetä pettymyksenä oma itteensä kohtaan tai tyytymättömyytenä tekemisiään kohtaan.